sit tyhjentää boardia, kana. Op! Kuoli. Cool. Niin. Hold up, mun pitää laittaa musiikki. Adrenaliini, go! Mä en nähnyt sitä koko gas Claudialle. Mä oon sokee. Mä melkein kuolin, kun mä tulin takaisin. Se melkein snaippas mut spav. Mä kävelin gas Claudiin, jos kun mä aktivoin adrenaliini. Se snaippas mut vaan. Okei. Okay. On Jere, tää snaippaan. Osa ehdit takas. Tuo tänne, Pantera! Käy myhyr. Hyvä, että Planteralla on puolen vuoden despawn aika. Oh no, mä kuulin. Go adrenaliini. Se tulee nopea. Hop, ja mä rodasin Claudeihin. Mä tykkään rodata niihin kyllä. Okei, mä en rodannu Claudeihin tällä kertaa, let's go. Me tullaan yksi tälleen, se aina tappaa meidät. Oh no, Claude! Mä rodasin Claudeihin. Mä ehdin takas. Thank god, et sulla kestää ikuisuus. Pogi. Planteral kyllä menee joskus ikuisuus despawnata. Adrenaliini go. Nice. Toka yritys.